No niin, tervetuloa tähän mahdollisesti viimeiseen TypeScript-tutoriaaliin. Mä mietin sitä Fazer-hommaa ja mä teen jossain vaiheessa Fazerista vähän laajemman katsauksen, jos mä käytän TypeScriptia, mutta mä taidan nyt jättää tän tähän. Eli nyt tulee viimeinen osa sitten. Ja nyt me lähdetään sitten kattoon ihan tässä lopussa niin näitä moduleita. Eli siis moduulit on tapa jakaa tämä meidän lähdekoodi useampaan pienempään tiedostoon, joka helpottaa sen koodihallintaa ja mahdollisesti niin kuin luokkiakin voi laittaa eri paikkoihin. Tai siis eri tiedostoihin. Yhteen tiedostoon aina yksi luokka, näinhän se Javassa varsinkin on tapana. Vanhassa JavaScriptissähän ei varsinaisesti import-lausetta ole. Mutta uudessa ES6:ssa on. Ja se syntaksi on lähes prikulleen sama kuin TypeScriptissä, ja TypeScript kääntää sen sitten tällä vanhemmalla JavaScriptillä semmoiseen tyyliin, että se toimii, vaikka tätä importtia ei siellä tosiaan JavaScriptissä ole, niin sitä kuitenkin voi tavallaan käyttää siellä. Elikkä lähdetään nyt sitten liikkeelle. Elikkä mä teen tähän ihan yksinkertaisen esimerkin. Mä en rupea tekemään mitään vaikeita mitään isojen luokkien importtaamista, mutta jos tämä toimii, kun tämä osaa tällä pienellä systeemillä, niin se menee helposti sitten isompaan. Elikkä, mä haluan nyt, silloin jos me halutaan käyttää jotain meidän muuttujaa, luokkaa tai jotain muuta vastaavaa, niin me halutaan käyttää sitä meidän jossain muussa moduulissa, niin meidän täytyy laittaa tähän export eteen. Ja sitten mä laitan vaikka tänne, että etunimi. Se on tyyppiä string. Ja voisin laittaa siihen vielä. Niin, no tietysti varri täytyy laittaa. Niin kauan oltiin siellä niissä luokissa ja interfaceissa, että mulla vähän niinku jo siellä kun ei tarvitse laittaa niin meinaa unohtua. Mä vaikka laitan tähän nyt tätä Matti. Mä voin laittaa vielä, laitetaan vielä toinen, kvar, suku, nimi. Ja se on sitten tyyppiä, näitä nyt ei tietenkään näitä, tähän tarvitsisi laittaa välttämättä, mutta kun nyt ollaan kerran TypeScriptissä, niin laitetaan, eli Matti Meikäläinen. Näin. Ja nyt, jos me halutaan käyttää sitä täällä meidän systeemissä, meillä on tässä nyt toinen tiedosto. Tämä on itse asiassa sama tiedosto, mihinkä mä tein nämä overload-systeemit silloin muutama video sitten, niin käytetään tätä. Elikkä nyt mä voin laittaa sinne, että pitää ihan muistella, että miten se nyt tapahtuu. Eli import toi sulku ja etunimi ja sitten
laitetaan, että mistä me halutaan se importata. Elikkä from tuolta. Menisikö se näin? Meillä on samassa hakemistossa toi niin se on sanoa kuin nimet. Katsotaas. Joo, kyllä se ainakin oikein moduulin sieltä löytää. Ja sitten mä otan vaikka ton kopiolla tosta ja muutan siihen vaan sen. Elikkä nythän se tietysti antaa siitä meille. Elikkä sukunimi. Jaa, mä kirjoitin sen sitten väärin. Sukunimi, joo. Elikkä kyllä tää antaa heti meille niinku, no niin. Nyt ne on meille importattu siinä. Sitten me voidaan vaikka käyttää niitä, elikkä console.log. Ja etunimi. Ja sen pitäisi tulostaa tänne, että joo, se on tuo. Koska se tekee sen viieseksi. Ja se tulostaa meille Matti. Näin. Ja itse asiassa tässä oli 90% asiasta, mitä tarvii osata. Elikkä me importataan. Tänne pitää laittaa export, että se tietää, että tämä voi exportata. Tänne pitää laittaa import, mitä importataan ja mistä tiedostosta. Ja sitten tiedosto, että sä oot on nyt oikein, niin sitten se näyttää nyt tuossa. Ja sitten meillä on tällainen hommeli esimerkiksi, kun me voidaan jos mä otan ton nyt tosta vaikka noin tosta nyt pois, niin mä voin kirjoittaa tänne, että import. Meneeköhän se näin? Tähti. From. Tähti as. Nimet. Ja from tolta. Nyt ollaan semmoisella systeemillä, että en ole ihan varma, että pelittääkö. Ja joo. Kyllä se varmaan toimii. Ja sitten mun pitää laittaa tänne nyt, että nimet.etunimi. Elikkä nyt mä niin kuin määrittelen ton, että se niin kuin importtaa kaiken tämän sisällön, mitä täällä on, ja se asettaa sen tommoseen muuttujaan kuin nimet. Ja sitten mä käytän sitä nimet piste. Tai siis mä laitan tohon tavallaan sen moduulin, että mitä mä haluan käyttää. Että kun mä importtaan sieltä semmoisen, no vois kai sanoa, että toi on niin kuin muuttuja tietyllä tavalla. Miksi sitä nyt voisi sanoa paremmin? Mut kuitenkin niin kuin tällainen systeemi. Ja sitten sitten varsinkin jos meillä on yksi tässä otan tuon pois. Ja sitten mä otan tämän pois. Niin jos meillä on yksi täällä, niin me pystytään käyttämään tällaista, tai silloin kannattaa käyttää, jos meillä on yksi
1, niin me voidaan käyttää tätä default. Tulikohan se nyt tohon vai? Vai tota. Etunimi. Tämä mahdollistaa sen, tämä mahdollistaa montakin muutakin asiaa, mutta siis niinku kaikkein systeemillä, enemmän niinku systeemillä se, että tota, tämä on nyt tavallaan se defaultti, mikä me sieltä ensisijaisesti halutaan, jos meillä on yksi vaan siellä, niin silloinhan sieltä ei mitään muuta voi importata, niin me voidaan tehdä tällä lailla, että import etunimi. Etunimi ja sitten from taas tuolta. Eli meidän ei tarvitse laittaa näitä sulkuja tuohon. Se on nyt niinku tässä tää niinku näkyvä systeemi. Mä vielä näytän sitten, jos mä laitan jonkun sieltä niinku tota defaultiksi, niin tota. Ai, mä kirjoitin fromin kahteen kertaan sitten ihan varmuuden vuoksi. Joo, elikkä. Joo. Ja nyt mä voin sitten. Nyt sitten mun pitää ottaa toi pois, koska siellä ei taaskaan sitä. Siellä ei ole sitä. Niin tota. Taas se toimii. Joo. Elikkä tota, jos mulla on yksi tuota, vaikka esimerkiksi luokka siellä me mun tota modulissa, niin tota, mä voin käyttää tota, että mä export, siis esittelyn jälkeen mä sanon, että export default, ja toi tämä. Ja sit mä voin käyttää sitä sillä lailla, että mun ei tarvitse laittaa tohon noita sulkuja. Ja on tuossa nyt defaultista muutakin, mutta mä en tässä rupea sitä selittämään sitten tarkemmin. Jos haluaa katsoa näitä ja haluaa opetella tota, mistä mä löytäisin tästä nyt ihan nopealla systeeminä. Tässä on sitä, niitä tota, geneerisiä tyyppejä, mitä katsottiin viime kerralla, niin ne on jäänyt näköjään tänne. Classes. Moduuli. Missä? Kuka näkee? Tuos. Elikkä namespacethän on sitten toinen juttu. Mutta tota, periaatteessahan tää on niinkun. Elikkä tää on nyt niinkun. Elikkä näistä ei nyt kannata välittää, koska tää on niinku. Tällainen declarationi. Näistä me ei muuta puhuttu. Näistä pitäisi puhua jossain vaiheessa, mutta tota, se jää sitten seuraavaan TypeScript tutoriaaliin. Mä puhun sitten niistä. Elikkä. Elikkä. Täällä on näitä. Elikkä täällä on sama juttu. Me voidaan namespaceja exportata ja tota, sitten importata ne samalla lailla, että tota, import tähti ja tota, ja nyt sitten me käytetään tota, että me annetaan sen namespacein nimi tohon. Tuon nimi tuohon ensiksi, sitten me laitetaan se, sitten me mennään klassiin. Eli siis täällä voi olla useampia, täällä modulissa voi olla useampia namespaceja. Siis nimiavaruuksia. Mä en lähde niitä nyt selittämään sen tarkemmin, koska tää on ihan periaatteessa sama juttua. Niin. Mutta tää oli niinku nyt periaatteessa yksinkertaisemmallaan tämä tässä. Ja tota, jos näitä haluaa tutkia ja varmaan kannattaakin tutkia, niin täältä löytyy sitten. Mut periaatteessa tässä nyt oli niinku aika
pitkälle se, millä jo pärjää. Että kerrataan vielä, kertaus opintoja äiti. Eli jos me halutaan importata yksittäinen, ja sitten tosiaan tämä ei tarvitse olla muuttuja, tämä voi olla funktio, tämä voi olla konsti, tämä voi olla luokka, tämä voi periaatteessa olla mikä tahansa täältä. Mutta jos me halutaan yksittäinen niin kun, importata, mä otan tuon defaultin nyt pois tuosta, ettei se sotke. Elikkä nyt meidän, jos meillä on tuota defaulttia, niin meidän täytyy laittaa nämä hipsut tähän. Elikkä jatketaan tästä. Elikkä siis, jos me halutaan jotain toista modulia käyttää jossain toisessa, toisten tiedoston juttua käyttää jossain toisessa tiedostossa, niin meidän pitää ensinnäkin siellä tiedostossa, missä me määritellään ne jutut, niin me pitää laittaa export. Sitten kun me halutaan käyttää sitä jossain, niin me kirjoitetaan, että import, ja sitten yksittäisissä systeemeissä me annetaan se se meidän nimi, tai siis tämä näin annetaan tohon, ja sitten se, että mistä me halutaan se importata. Tämä on periaatteessa samanlainen syntaksi kuin Pythonissa. Jos Python on tuttu, niin tämä on ihan sama. Ja sitten jos me halutaan importata ihan kaikki sieltä täältä meidän systeemistä, täältä tiedostosta, jos siellä on niin paljon, että me ei haluta lähteä yksitellen importtailemaan, me tarvitaan sitä mahdollisesti kaikki, niin me voidaan tehdä tällä lailla, että tähti ja elikkä siis kaikki sieltä, ja nyt me laitetaan, että millä me halutaan se, ja me laitetaan vaikka siihen vaikka nimet, se on enää kirjoittaa, nimet, ja sitten, että mistä. Elikkä me luodaan tämmönen nimet muuttuja tänne, elikkä me importataan tämä kaiken sisältö tänne nimet-systeemiin, niin nyt meidän täytyy laittaa tänne sitten nimet.etunimi. Elikkä nyt se tietää, että kun se importtaa tämän koko tiedoston, jos täällä on todella paljon näitä, niin se tietää, että se löytää ne kaikki mahdolliset tuosta nimet-muuttujasta. Ja sen takia tietysti tämä namespace on kätevä, jos sulla on todella paljon tietoja täällä, niin on niinku kätevää, että ne on, siellä on useampia nimiavaruuksia, että sä pystyt viittaamaan niihin, koska namespaceihinkin viitataan sitten pisteellä, niin sä voit niinku tehdä pitkiä tämmösiä rimpsuja, että sä tiedät, missä namespaceissa joku on, että sun ei tarvitse koko niinku tavallaan, tai välttämättä ei koko tätä tähdellä tarvitse niinku, eli sä voit importata siis yhden namespacein kerrallaan, tätä mä niinku yritän sanoa. Eli se on niinku namespacein se etu. Ja sitten tää defaultti, eli jos sä nyt importaat jonkun, jos sulla on vaan yksi luokka siellä siinä funktiossa, ei kun siinä modulissa, ja sä haluat importata sen, niin silloin voi laittaa, että export default etunimi, niin se tietää nyt, että, mutta nyt sitten semmonen juttu, tätä mä en ole vielä näyttänyt, jos mulla on nyt monta täällä, niin nyt sitten kun mä meen tohon ja laitan piste, niin se näyttää mulle täältä default, niin se viittaa tohon etunimeen, defaultti viittaa tohon etunimeen, kun mä oon määritellyt sen defaultiksi, ja tämmönen juttu löytyy vielä täältä. Meinas unohtua tämä. Ja mutta jo, silloin varsinkin, jos sulla on yksi yksittäinen siellä, niin
niin tota, silloin on hyvä, tai silloin on ihan täysin mahdollista niin kun laittaa tota, se yksittäinen defaultiksi, niin silloin sun ei tarvitse tota, jos sä haluat yksittäisen niin kun täältä jos sulla on yksittäinen laitan noin, niin mä laitan tuota toi etunimi. Niin jos sulla on defaultti, niin sun ei tarvitse laittaa siihen noita sulkuja. Noin. Elikkä tässä. Elikkä tää toimii nyt tällä lailla. Joo. Elikkä tää on tällainen juttu. Ja nyt on periaatteessa kaikki ne työkalut aika pitkälle, millä pystyy tekemään lähemmäs mitä tahansa TypeScriptillä nyt sitten, että mä rupesin pitämään tätä kurssia aikoin, tai silloin kun rupesin miettimään, että mä rupesin pitämään tällaista kurssia ihan senkin takia, että mä halusin itse tavallaan oppia vielä enemmän näitä juttuja, ja suoraan sanoin näitä, kun on joutunut katsomaan aika tarkasti silloin, kun lähtee niin kuin varsinkin tämä importtaaminen niin oli mulle vähän vieraampi asia. Mä oon yrittänyt pitää mahdollisimman paljon niin kuin yhdessä tiedostossa ne. Ja sitten mä oon kääntänyt jollain gruntilla tai jollain muulla vastaavalla näillä tämmöisillä, niin ne yhteen tiedostoon ilman näitä. Et mä oon ottanut kaikki Java-tiedostot samaan tiedostoon ja sitten mä oon niin kuin ne gruntilla laittanut yhteen, niin mun ei välttämättä ole tätä tarvinnut tehdä. Koska ilman tätä importtaamista on pärjätty pitkä aikaa, mutta siis jos sulla on monta tai isompi peli esimerkiksi, ja siellä on monta niin kuin peliluokkaa, niin se on tosi helppo, tai paljon selvempi se, että sulla on niin kuin eri luokat niin eri tiedostossa. Nämä moduulit on siinä suhteessa erittäin käteviä. Se helpottaa koodin läpikäyntiä huomattavasti, kun sun ei tarvitse selata täältä, niin kuin, että missä se menee nyt. Ja näin. Mä pystyn täältä valitteen vaan sen moduulin ja mä näen sen koodin heti siitä. Mutta mitäs sitten seuraavaksi? Siis tää mun tutoriaalihommat, niin me käytettiin tätä Node.js:ää nyt tässä jonkin verran, mutta mä en läheskään puhunut siitä niin paljon kuin mä olisin halunnut. Mä ehkä seuraavaksi jossain vaiheessa teen Node.js:n tutoriaalin. Ja sitten kun me ollaan Node.js:n käynyt, niin sitten mä katson jonkun homman, missä mahdollisesti käytetään tätä TypeScriptia, että onko se sitten Angular tai Phaseri. Mä osaan Phaserin tosi hyvin, että siitä mä voisin pitää periaatteessa tutoriaali vaikka tällä istumalla sillä lailla, että mä ymmärrän, että mä osaan sen. Mutta Angularin tutoriaali kiehtoisi sen takia, että se olisi pakko opetella sitä varten oikein hyvin. Mä osaan sen perusjutut, ne jutut. Mutta se on oikeasti semmoinen systeemi, että se kannattaa, Angular 2, niin se kannattaa opetella. Ja jos kiinnostusta löytyy, laittakaa sinne kommenttikenttään viestiä, jos kiinnostusta löytyy, niin C++:sta olisi tarkoitus tehdä jonkinnäköinen, mahdollisesti lähdetään ihan perusasioista liikkeelle ja sitten mennään todella monimutkaisiin tai tämmöisiin. Mä ostin tällaisen kirjan ja olen lukenut sen joskus jo 10 vuotta sitten ensimmäisen kerran, kun Effective C++, joka ei ole missään nimessä niin kuin aloittelijan kirja, että sitä ei kannata lukea ensimmäisenä kirjana, siitä ei saa yhtään mitään irti. Mutta sitten jos niin kuin osaa C++ saa kohtuullisen hyvin, niin se kirja niin kuin avasi mun silmät ihan täysin, että tällä lailla tätä kieltä pitäisi niin kuin kirjoittaa ja tällaisia juttuja pitäisi niin kuin tehdä.
Eli mä oon ajatellut, että mä käyn sen kirjan niin kuin joka luvun läpi. Siis suomeksi. Se on englanninkielinen kirja, mutta musta tuntuu, että aika monella varsinkin aloittelevalla nuorella C++-ohjelmoijalla niin on vähän tuon lontoon kielen kanssa ongelmia. Niin jos mä kävisin sen jossain vaiheessa läpi niin kuin luku kerrallaan. Katsotaan nyt, miten tässä keritään ja miten ehtii. Mutta se olisi niin kuin joskus haaveena käydä. Ja sittenhän mulla on vielä niitä jatkokirjoja, eli sen saman kaverin kirjoittama tämä More Effective C++. Niin sekin voidaan käydä jossain vaiheessa. Ja sittenhän nythän on tullut se uusi versio, se Effective Modern C++. Eli se käy niin kuin C++ 11 ja 13 läpi. Eli ne on niin kuin, tätä uusinta kirjaa mä en ole lukenut. Eli se on lukulistalla jossain vaiheessa, mutta katsotaan. Niin siitä voisi pitää sitten jonkinnäköisen tutoriaalin myös. Mutta laittakaa sinne kommenttikenttään jotain viestiä, jos haluatte jotain, että mä käsittelisin. Jos jotain asioita tutoriaalina, niin voisin katsoa, että jos tästä ottaisi ihan tavan. Tämä on hyvä tapa opetella joitain asioita ja tavallaan niin kuin on huomannut, että tämä oli miellyttävä kokemus, vaikka aika jossain vaiheessa on jopa stressaava touhua. Mutta toivottavasti viihdyitte ja lähettäkää viestejä ja nähdään taas. Moi!